Täällä mä kävelen University of Illinoisin kampusalueella. Tässä on tommonen iso nurmikenttä, jota kuulemma kutsutaan vaan main quadiksi. No siinä se on. Tossa tapasin jo pari professoria. Oon nähnyt 3D-elokuvia. Kävin lounaalla ja kyllä on jännä. Täällä on kyllä todella nätti tää kampus. On paljon vähemmän esimerkiksi liikennettä tuossa ympärillä. Ja sitten täällä on tietysti St. Patrick's Day, niin täällä on kaikilla jotain vihreitä päällä. Pitäisiköhän munkin ostaa joku teepaita täältä. Enpä taida. Onkohan täällä joku fuksisuunnistus? Ja tossa on siis näitten, mikä se oli, Illini Union. Eli näiden oma oppilaskuntatalo. Täällä varmaan tosi nättiä kesällä. Siellä Michiganissahan on liikennettä joka puolella, että siellä ei ole tällaista näin rauhallista kampusaluetta. Täällä on niin kuin kaikki kiinni toisissaan, mutta siitä huolimatta täälläkin puhutaan, että on pohjoiskampus erikseen. Vetäisinköhän me täältä jostain postikortteja. Mulla on nimittäin postimerkit jo mukana. Että semmoista.